Jos 16 parhaimman pisteiden saaja joukossa on, niin Kaavioon. Ja uskoakseni tuommoinen 73 pisteen suoritus siihen riittää. Hienon näköisesti tulee Peltola toisen vedon ja meikäläisen silmää ehkä vielä vähän parantaa Laakso. Huoltopäällikkö! BMW 330 L, 2-litrainen turbo. Yli 700 hehtoa, yli 900 ja Clipping Point. Lähde tuolla hoppeli konehuoneessa. Laihialta. Ja sponsoriksi on Riku varannut oman lompakkonsa. Ja vauhdikkaan näköisesti tulee Ilmonen. Kolmas Clipping Pointia hyvin kauas. Ja pyöräily sen neljättä Clipping Pointia, joka tarkoittaa 0.